No niin, hei vaan pitkästä aikaa tässä otetaan pieni Ghostbox-sessio tässä kotona. Sori vaan, etten ole tässä ollut kanavalla nyt liikkeellä pitkään aikaan. Tässä on kaikenlaista ollut. Ja hyvä ystävä kuoli viime talvena tuo Masatosta, kesänaapuri. Ja jotenkin tässä on ollut näitä kaikki kiireitä ja työkiireitä ja mitä se nyt on ollut sitten. Pistetään boksi päälle. No niin, hei vaan sinne henkimaailmaan. Ja hyvää pyhänpäivää, eli vainajien muistopäivää. Onko täällä ketä henkiä paikalla? Tuossa on lonkeropullo tuossa keskellä lattia ja siinä on Sandels purkki ja lonkeropurkki tuossa keskellä lattia ja siinä on toi EMF-mittari, että jos voitte niin koskettaa sitä, missä palaa vihreä valo siinä mittarilla, jossa lonkeropurkkien keskellä. Jos voitte koskettaa sitä, niin siihen syttyy punainen valo sitten. Minä otan Sandelsia vähän tässä. Matin muistolle. Matti oli hyvä kaveri Jarille ja me otettiin aina lonkeroa joskus aina ja Sandelsia usein. Ootko sä Matti täällä nyt käymässä? Sinä usein kävit täällä Jarin luona aina. Sä istuit tässä aina tässä tuolilla. Muistatko, kun sä istuit tässä aina? Muistatko? Tässä oli sinun istuinpaikka, kun kävit meillä aina. Oliko? Ja kuuntelijat, kanavatilaajat, niin pistätte videon pyörimään, niin laittakaa sitä video yläreunasta se toistonopeuden hidastus päälle. Muistakaa aina toistonopeuden hidastus. Kun video on päällä, niin toistonopeuden hidastus päälle, niin kuulette selvempiä vastauksia sitten tästä minunkin videoista, niin kuin muistakin videoista. Koittakaa henget vastata, jos olette täällä huoneessa Jarin luona. Nyt on hyvä tilaisuus tehdä, kun ei ole ketään kotona tässä. Minä olen yksin tällä hetkellä kotona, niin minä teen. Tämä on aika ainutkertainen tilaisuus. Nyt on todella ainutkertainen tilaisuus tehdä videota. Boksata. Ja huomenna pitäisi lähteä sitten taas sinne paskaan taas huomenna. 2 viikkoa vaan on vapaata ollut, mutta huomenna pitäisi lähteä taas hiinan ääreen. Ei muuta kuin
Sandelsia sen kunniaksi. Onko ketä henkiä paikalla? Onko minun vanhemmat täällä paikalla, isä ja äiti? Nyt on sitten pyhäinpäivä tänään ja minä kävin yksin haudalla. Olitteko näkemässä, kun minä kävin haudoilla tänään?